Idź tu. I tu mózgu. Natrać kurwa się. Fajną wyjść tu sama. Natrać kurwa się. Vittu, perkele! Non ho paura. Malauta! Je vittu, satana, ei vittu. Haista paska. Vittu. Jumalauta. Vittu. Vittu. Helvetti. Mitä helvettiä on? Jumalauta! Vitu mulkku. Jao. Jao. Kyllä, kyllä. Vittujen vittu! Voi vittujen kevää! Säätä! Vittu! Voi vittu! Vitu mulkku! Vitu mulkku! Haista vittu! Yeah.